joku lähtee. Joo, mutta tää on testivideo vaan, kun tota noin, niin, täällä on niin helvetin pimeetä. Ei, ehkä sit painaa, että sit saatan sit käyntiin. Se on käynnissä, joo. Vitu tuo. Onhan. Mä oon, kun sä vähän vittu nollanappulaa. Enkä painaa, en mä paina yhtään mitään, kyllä tää käynnissä on jo. Mutta kun täällä on niin helvetin pimeetä, ei tää näe yhtään mitään. Tää on näkee näin.